Ennen älypuhelimia ihmiset puhuivat keskenään enemmän ja pitivät katsekontaktia puhuttaessa sekä olivat niin sanotusti läsnä tilanteessa. Mutta nykyään kiusallisen hiljaisuuden pelastamiseksi otetaan kännykkä esille. Mikä hei. Tunti sulla on? Mulla on uskonto, mitä sulla on? Matikkaa. Okei, no nähdään sitten. Juu, heippa. Ennen tervehdittiin kunnolla ja jäätiin juttelemaan, mutta nykyään kännykän käyttö on myös saanut ihmiset unohtamaan hyvät käytöstavat. Oppilaat keksivät enemmän pelejä ja leikkejä ja pitivät hauskaa välitunneilla ennen. Mutta nykyään välitunnit menevät kännykällä ollessa ja someja selaillessa.